Tervetuloa taas erikoispajalle. Tässä olisi taas tämä jarrupenkin ohjauslaite ja viime jaksossa jäätiin siihen, että tämä kärähti tämä IGBT. Mä oon nyt vaihtanut siihen ehejä ja aluksi mä ajattelin, että se kärähti siksi, että siitä meni vaan liikaa virtaa läpi. Eli näiden magneettikäymien resistanssi on niin pieni, että se ei vasta kestänyt sitä täyttä tehua. Mutta sitten kun mä tutkin tarkemmin tätä, niin mä huomasin, että tässä jäähdytyslevyys on melko epäilyttävä juttu. Eli mä värjäsin tämän levyyn tussille ja sitten laitoin tämän kiinni siihen. Sitten tuosta näkee, että se on tuosta ihan pikkusen koskenut. Ja sitten tästä reijän ympäriltä. Sitten tästä pystyy ehkä näkemään tälleenkin, että se on koholla tuosta reijän ympäriltä tuo pinta. Eli luultavasti vika on ollut se, että se ei ole vaan jäähtynyt tarpeeksi se transistori ja se on siksi kärähtänyt. Mutta siinä oli semmonen juttu, että mulla oli siinä välissä tämmönen silikoniriste ja mä otin tämän jäähdytyslevyn tietokoneen virtalähteestä ja tämä oli siellä alkuperäisen transistorin välissä. Ja tämmöisen silikoniristeen tarkoitus on eristää se sähköisesti se transistori tästä jäähdytyslevystä, että tämä ei muutu jännitteelliseksi tämä jäähdytyslevy. Mutta sitten tämä eriste totta kai heikentää sitä lämmön johtumista. Mutta minä nyt oletin, että se ei voi sitä kovin paljon heikentää, kun jos tämmöisiä kerran käytetään, niin mä sitten pistin tämän sinne väliin, kun mä ajattelin, että eikä sitten haittaakaan voi olla. Nyt jos joku tietää tehoelektroniikan jäähytyksestä paljon, niin voiko tämmöisiä käyttää silloin, jos on joku oikein kovasti kuumeneva osa. Mutta minä nyt en tätä välttämättä tarvi. Se ei nyt tässä laitteessa haittaa, vaikka tähän tulisikin jännite tähän jäähdytyslevyyn. Kunhan ei mene millään meisselillä sorkkimaan sinne. Ja sitten mä hion tämän pinnan tästä tasaiseksi. Ja laitan sitten tämmöstä lämpötahanaa sinne väliin, niin ei pitäisi jäädä ainakaan siitä enää kiinni. Tämä oli nyt tasaisin levy, minkä onnistuin löytämään. No niin, nyt ton pitäisi olla aika tasainen. Hupsista. No niin, josko kolmas kerta tulee sanoo. Ja nyt mä teen sillä, että mä laitan sen pienelle teholle ja sitten mä mittailen, että näkyykö siellä semmosia piikkejä, mitkä saattais kärräyttää se. Joo, nyt siinä on pikkusen virtaa päällä ja onhan täällä tämmöstä piikkiä. Eli tässä on nyt yksi semmonen virtapulssi, jota tulee siis se 2000 kertaa sekunnissa. Tässä se virta on päällä ja sitten se katkaisee sen, niin siihen tulee se takapotkupiikki. Ja tuo 128 volttia maksimi. Eli tuo vaikuttaa tosi isolta ja tässä oli vasta ehkä 20% sitä virtaa. Ja minusta tuo nyt on vähän epänormaalia, koska se suojadiodin pitäisi leikata tämä aika matalaksi. Siihen ei pitäisi tulla noin isoa piikkiä minun mielestä. Toki se on älyttömän lyhyt aikana, että tää on 4 mikrosekuntia yhteensä. Ottaapa nyt tuostakin selvä, että onko tuo liian paha. Joo, eli nyt pistin puoleen väliin sen virran, niin nyt on jo 300 volttia tuo piikki. Eli se on vielä paljon isompi kuin siinä, kun mä kokeilin nykäistä irti sen johon ja mitata silloin tuon piikin. Musta tuntuu, että tuo se on se syy siihen kärähtämiseen eikä se jäähytyslevy. Koska mä nyt kokeilin kunnolla ja ei se kuumene käytännössä ollenkaan. Ja se oli myös silloin, musta tuntuu, että se ei kuumentunut, mutta mä sitten voinut olla varma siitä, kun mä epäilin, että silloin se ei johtanut sitä lämpöä tähän levyyn kunnolla, niin siksi se ei kuumentunut, mutta ei se ole selvästi siitäkään kiinni. Joo, ja nyt mä tein tällaisen mittauksen, että mä pistin tämän mittapään tähän pistolikärkeen, niin sieltäkin tulee tuo sama piikki. Nyt kun se suojadiodi on tuolla, niin tämä on periaatteessa siinä vaikutusalueen ulkopuolella. Eli kun täältä käämestä tulee se piikki, niin se diodi päästää sen tänne takaisin tuonne virtalähteeseen, mutta
Sitten jos se näkyy täällä se piikki, niin tässähän ei ole mitään diodia, eikä varmaan ole tuolla hitsikoneessakaan. Eli tästä se puskee sitä diodista huolimatta tuonne sitten. Eli se johtuu näiden johtojen induktanssista. Eli käytännössä nämä johot on liian pitkät. En nyt oikeasti tiedä, että mikä olisi paras ratkaisu. Mahdollisesti joillain konkilla voisi saada pienennettyä sitä piikkiä. Tai sitten jos vettäisi uudet lyhyemmät johot tuolta hitsikoneesta. En tiedä voisiko tuolla olla myös joku kelaa, mikä aiheuttaa se. Siellä on vissiin joku sellainen kuristin kelaa. Sillä ei oikein voi tehdä mitään. Musta tuntuu, että tässä pitää nyt hylätä tuo hitsikone ja etsiä joku muu virtalähde, joka ei tuhua tuota. Kokeilenpa sitten, että toimiiko tuo pyörintänopeusanturi. Eli se on tuolla kiinni. Ja sitten nämä lämpöanturit. Tällä tallissa on melko kylmä. En ole varma, onko pakkasta. Tuo käämien lämpöanturi näyttää 3 astetta ja ulkoilma 6. Tää ulkoilma-anturin pitäisi olla tarkka, mutta tuo käämianturi on semmonen vähän karkeampi. Niin, nyt mä teen vielä yhden kokkeen tuolle virtajutulle. Eli mä löysin tätä tallista tämmösen pienen konka. Mulla on 1,5 mikrofaradia, eli melkoisen pieni. En usko, että tällä on mitään vaikutusta, mutta mä kokeilen laittaa sen tuohon plussa ja miinuksen väliin ja katsoa, että vaikuttaako se siihen piikkiin. Nyt on parempi varoa, ettei jää oikoslukuun. Kyllä se vaikuttaa. Nyt on konkka kiinni. Ja nyt irti. Eli sehän poistaa kokonaan sen piikin tuolta. Onpa erikoinen juttu. Oi hyvänen aika, oliko oikeasti näin helppo vika? Ja vielä tämmöisellä, mitä en edes uskonut, että tämä auttaa. Mä ajattelin, että sen pitäisi olla paljon isompi, tyyli joku 200 mikrofaradia. Elikkä mulla ei ole täällä vaan tarpeeksi noita sisääntulokonkkia. Itse asiassa siellä ei ole nyt yhtään, mikä vaikuttaisi tähän sisääntulojännitteeseen, kun mä oon eristänyt tämä ohjauspuolen syöty. Tuota voisi kyllä jo sanoa aika lailla aloittelijan mukaksi, että ei laita sisääntulokonkkaa. Ei sitä vaan kaikkia ei ajatella, kun niin paljon pitää suunnitella kaikkia. En kyllä tiedä, voisiko oikeasti olla, että sillä korjautuuko lisää konkan tuon. Yritetäänpä tehdä tallikorjaus. Eli mä vaan rapsutan tuosta maatasosta pikkusen pois tuota eristettä ja sitten juota sen konkan tuohon väliin. No niin, nyt se konkkaa siellä ja kokeillaanpa nyt täyttä tehua. Arveluttaa kyllä niin pirusti, mutta ei katse auto. Ja tuolla ei näy nyt niitä piikkejä. Vielä paniikoin, kytkin pois kun loppu tuo ääni. Mutta se tuo langasoito ääni lähtee pois sitten kun siinä on täysvirta. En kyllä yhtään tiedä miksi. Eli vielä uudestaan täysillä. Nyt tuli 2 sekuntia täysillä. Ehkä vähän sen tuntuu lämpöä. Toimii vielä. Nyt tuli 5 sekuntia täysillä. Tai en tiedä, ei ehkä vieläkään sitäkään. Kyllä se vaan pelottaa. Mutta edelleenkään ei oo kuumentunut. No niin, eiköhän se toimi. No niin, nyt alkaa taas näkymään valua tunnelin päässä. Nyt tää tuntui toimivan ihan hyvin ja se kesti täydellä teholla
kokeilin muutama sekunnin kerrallaan. Edelleenkin jänisti, että ei uskaltanut jättää sitä päälle. Sitten se tuntui, että se jollain 80% teholla, niin silläkin se jarrutti jo tosi lujaa. Niin toistaiseksi se riittää. Mä pistän tuonne softaan jonkun rajoituksen, että se ei mene täysille. Niin pelataan siinä vähän varman päälle ja sitten jos tarvii lisää jarrutusta, niin sitten mä nostan sitä rajoitusta. No niin, ja sitten kohti lopullista tavoitetta eli penkitystä ja seuraavaksi pitäisi kalibroida tää voima-anturi. Ja tämä on nyt vähän hankala, kun mä en oikein saa kiinni tehdä sellaista vipua, millä mä voisin kalibroida tää silleen, että tämä on paikallaan täällä. Mun pitää ottaa se nollausarvo silloin, kun tää on paikallaan ja sitten ottaa tää irti ja sitten jollain testipainolla tehdä se painon kalibrointi. En ole kyllä varma, että se saattaa kyllä vaikuttaa tuloksiin. Oikeasti tämän pitäisi olla koko ajan kiinni ja sitten sitä pitäisi saada väjätettyä tästä jollain tietyllä painolla, mutta se nyt on vähän hankala. Mun pitäisi tehdä tähän joku semmonen kiinnikesysteemi, millä mä saisin semmosen vipuvarren tähän kiinni. Mutta tehdään nyt sillä huonommalla menetelmällä alkuun. Joo, eli tuossa näkyy tuo Newtonin lukema ja sitten tuo raava-arvo. Tuo raava-arvo on se, minkä se suoraan antaa tuo sensori. Sitten kun mä vejään tästä, niin tuo muuttuu tuo arvo. Nyt kun se on tuossa lepotilassa, niin nyt vaan painetaan tuosta tuo kalibroin 0. No niin, ja käytetään kalibrointipainona tämmöstä jarrulevyä. Se nyt olisi hyvä olla vähän painavempi, mutta tuossa sensorissa pitäisi olla kuitenkin aika hyvä lineaarisuus. Ainakin siinä tuli mukana semmonen lappu, missä oli kommeita arvoja, että kuinka tarkka se on, niin periaatteessa ei pitäisi heittää paljon, vaikka tämä kalibrointipaino olisikin aika kevyt. Rapala vaaka sanoo, että 3,7. Sitten roikotetaan se tuosta anturista. Hyvä, kun tuossa on niin pitkä johto, että se on yltää tuonne laitteeseen. Sitten tänne koneelle syötetään kalibrointipaino. Ja tähän minun softaan pitää syöttää Newtonina. Eli mä lasken 3,7 kertaa 9,81. 36,3. Sitten painetaan tuosta kalibrointi 1. Nyt se näyttää tuota 36 Newtonia. No niin, se anturi on nyt kalibroitu ja nyt on niin hullu juttu, että pitäisi alkaa tekemään alustava pärinätesti. Rikosassa täällä jo odottelee. Kello kyllä on taas jo paljon ja sen kyllä arvaa, että se menee hirveäksi säheltämiseksi, mutta jostainhan se on aloitettava. No niin, Rikos S on nyt piinapenkissä. Ja piinapenkin pitäisi olla valmis ainakin jonkinlaiseen toimintaan. Mutta kyllä tämä on vielä huomattavan keskeeräinen. Tämä ohjausboksi on tässä miten sattuu. Ja sitten näillä johtoille pitää ehdottomasti tehdä vejoon poisto. Sitten siistiä nämä johot. Ja sitten täälläkö piti kiristää tämä mutteri täältä takkaa, niin sitä ei mahtunut millään kiristään, kun tää vanne on tässä paikalla. Melkein puoli tuntia meni saada se mutteri kiinni ja mun piti lopussa hitsata se tuonne, että se pysyy siellä. Joo, ja sitten se ei kai olisi muuta kuin mopo tulille ja systeemit käynti ja katsoa, että saako sitten mitään vetua otettua. Tuossa mä luulin, että tuo kilikatus johtui siitä, että nuo magneettien päät hinkkaa noihin kiekkoihin. Niin mä en sitten tehnyt sille mitään.
Mutta sitten mä huomasin myöhemmin, että se johtuikin siitä, että tuo vanteen kehä hinkkaa siihen voima-anturin kiinnikkeeseen. Ja se oli hinkannut siihen aika pahasti. Onneksi mä sitten jossain vaiheessa kuitenkin huomasin sen ja korjasin sen ennen kuin se kerkesi liikaa kulua. Joo, eli pitkälle ei päästy. Nyt siellä on ilmeisesti semmonen vika, että silloin kun tuo rulla pyörii, niin se saattaa menettää tuo USB-yhteyden. Siinä tulee semmonen virhe, että tää kone ei ole saanut vastausta tuolta. Joo, eli punainen valo pallaa ja edelleen sama ongelma. Elikkä se on takaisin koodauspöydälle. Eiköhän se vikaa sieltä löydy. No niin, ja noin viikko myöhemmin olemme taas tallissa. Ja nyt tässä oli vikkaa sillä softapuolella. Ja se olikin paljon isompi ongelma, mitä mä kuvittelin. Mulla taas menee joku 10 tuntia koodata se ongelma kuntoon. Ja siinä kävi semmonen perinteinen juttu, mikä softahommissa monesti käy, että mä en edes oikeastaan tiedä kovin tarkka, että mikä se vika siellä oli, mutta mulla on vaan arvaus. Ja se minun arvaus on sellainen, että tässä kun on tää PC ja sitten tää ohjauslaite ja sitten niiden välillä kulkee se dataa kahteen suuntaan, niin sitten tähän välille tuli häiriötä jostain ja tämä ei saanut sitä komentoa kokonaisena. Sitten se ei pystynyt kuittaamaan tänne. Ja sitten kun sitä kuittausta ei tule, niin tämä menee jummiin tämä mun softa. Sitten mä koodasin siihen sellaisen virheen tunnistusmekanismi. Softamiehet tuntee sen nimellä CRC. Se ei ole CRC-monitoimiöljy tässä tapauksessa. Tämä CRC on sellainen tarkistusnumero, minkä voi laskea jostain määrästä dataa. Ja sitten aina kun jompikumpi pää lähettää, niin se laskee sitten datasta tällaiseen tarkistusnumeroon. Ja sitten tämä vastaanottopää laskee se uudestaan siitä vastaanotetusta datasta. Ja sitten jos se saa eri tuloksen, niin sitten siinä on tapahtunut virhe ja sitten se voi hylätä sen paketin. Niin sillä tavalla kumpikin pää voi tunnistaa, että tuli virhe ja sitten vaan yrittää lähettää uudestaan tai odottaa jonkun aikaa. Tämä tuntuu ainakin penkissä toimiva ihan hyvin, että mä yritin tehdä siihen tahallaan häiriötä sähkömoottorilla ja siinä tuli niitä virheitä, mutta se ei silti mennyt jummi. No niin, ja unohdin ottaa mukaan sellaiset liittimet tähän penkkivirtalähteeseen. Kyllähän siinä huutoitku jo pääsi, mutta sitten hoksasin, että sitähän voi käyttää autoakulla. No niin, ja ongelmat alkavat. Nopeustietoa ei tuu. Joo, eli nyt ei toimi tuo nopeusanturi. Ja mä vahingossa tökkäsin tuon liittimen väärinpäin tonne. Tai tökkäsin niinku ohi silleen, että vaan 2 pinniä meni paikalle. Eli väärät pinnit yhdistyi. Ties vaikka se nyt kärähti se anturi. Hurraa! Pitää alkaa tutkimaan. Joo, eli nyt mittasin ja kyllä se toimii se anturi. Eli vika on luultavasti softassa. Siellä on tapahtunut niin sanottu särkyminen. Eli kun joku koodi kasvaa riittävän monimutkaiseksi, niin sitten kun korjaat sitä yhdestä paikasta, niin se lahuaa toisesta. Eli nyt kun mä oon korjannut tätä tiedosiirtoa, niin mä oon sitten samalla särkinyt tuo nopeusmittauksen. No eipä siinäkö, istahan penkille ja ala lukemaan koodia tällä tallissa. No niin, nyt löytyi se puki. Ei mitään hajua, miten se oli sinne päässyt, mutta nyt se on korjattu. Joo, ei pelittänyt vieläkään. Eli nyt se vika on se, että tää prosessori meni jummiin. Siinä kun se aloitti sen jarrutushomman, niin se sitten meni ihan mykäksi. Se ei enää lähettänyt mitään tuolle koneelle. Sieltä vaan tuli semmonen viimeinen logi, että nyt aloittaa se rampi.
Nyt oli 2 ongelmaa. Siinä meni nopeus aina nollaa sen jälkeen, kun se ylitti 30. Tämä anturisignaali menee ehkä huonoksi. Mä pistin sen nyt lähemmäksi tuota kiekkua. Sitten toisen vielä teki itse, pisti sen aloituskierrosluun liian matalaksi. Oli itse pistänyt sen, että se pitää olla yli 2000 kierrosta ja pistin 2000. Niin se veti errori siitä. Positiivista on se, että moottori toimii ja ohjauslaite ei vielä palaan. Siellä vaan on vielä softapukeja vaikka kuinka. Kyllä se oikeastaan arvaski. Vaikka mä yritin sillä simulaattorilla testata, niin se ei vaan tarpeeksi hyvin se simulaattori testaa. Että siellä on jotakin, mitä en ole huomioinut. Mutta nyt se oli jo melko lähellä, että se siellä koodissa käynnisti sen rampi. Se rupesi ajamaan sitä PID-luuppia ja sitten laskemaan sitä jarruvoima-arvoa. Nyt mä yritän selvittää, miksi tämä nopeusanturi ei toimi siinä yli 30 vauhdissa. Ja tässä näkyy, että miten tuo signaali menee alas silloin, kun siihen anturi eteen tulee se hammas. Mä luulen, että se ongelma on siinä, että tämä menee liian hitaasti alas. Eli se laskee tällä aika loivasti. Mutta sen pitäisi olla semmonen, että se heti tipahtaa alas, kun siihen tulee jotakin eteen siihen anturiin. Sitten kun se rulla pyörii liian lujasti, niin tämä signaali ei sitten ehdi enää mennä tänne kokonaan alas, vaan se jää sen liipasutason yläpuolelle ja sitten se ei enää pysty mittaamaan sitä nopeutta. Täällä tämä anturisignaali on tämä 47 kilon vastus, joka on oikeasti 20 kiloa siellä piirilevyllä, niin tämä on yhdistetty 3 volttiin, niin sitten kun se hammas lähtee pois sitä anturin eestä, niin sitten tämä vastus vettää sen takaisin ylös se signaali. Mitä pienempi tämä vastus on, niin sen nopeammin se menee takaisin ylös, mutta sitten taas se hiastaa sitä alas menemistä. Ja nyt kun se ongelma on siinä alasvajossa, niin eli mä kokkelen pistää tähän nyt isomman vastuksen, niin silloin se anturin pitäisi pystyä vetämään sen nopeammin alas se signaali. Joo, nyt se on vaihdettu sinne. Nyt kokkeilin uudestaan, niin eipä se auttanutkaan mitään. Tää valakone on se vanha ja tuossa on uusi. Eli ei oikeastaan mitään vaikutusta. Joo, tänne tehtiin nyt vähän hammaslääkärihommia. Otin puolet näistä hampaista pois ja sitten laittoin tällaista hopeateippiä noihin. Jospa se nyt saisi vähän paremmin tuo signaali. Nyt tuon nopeusanturin lisäksi mä korjasin tuolta muutaman pukin lisää. Niin otetaanpa jälleen kerran uusi yritys. Se pelitä vieläkään. Siinä on edelleen se nopeusanturin ongelma. Tästä mä huomasin semmoisen erikoisen jutun, että se nopeustieto häviää sitä mukaan, kun tää pouaa. Eli se ihan selvästi näytti, että heti kun tää pääsi tietylle kierrokselle, niin se sitten tipahti nollaan se nopeussignaali ja sitten tämä pouasi tää moottori samalla. Eli tuolla on joku ihmeellinen sytkähäiriö. Siitä kanssa se on pakko johtua. Se sitten säteilee se häiriö tuonne. Sitä on kyllä vaikea uskoa, mutta nämä sytytysosat on periaatteessa melkoisia radiolähettimiä. Tai ainakin jos siellä on vikkaa, niin tästä lähtee hirvittävät häiriöt joka puolelle. Ja minä nyt en tiedä, että mikä siellä on. Mä vähän nykkiin näitä mun johtoja. Nämähän on kaikki täyttä paskaa edelleen, koska niissä on näitä huonoja apikoja. Mutta nämä nyt tuntuu kuitenkin olevan kiinni. Mä kokeilen pienentää tuota tulupan kärkiväliä. Ehkä sinne tulee liian kova paine tuonne pyttyyn, tai jos se kärkiväli on vaan liian iso.
Joo, eli nyt oltiin jo lähellä. Nyt se rupesi käyttämään tuota jarrua ja sehän tuntuu, että se hyytyi tuo mopo siihen. Mutta nyt tässä on enää vaan ongelmana tuo nopeusonturi. Ei se ollut siitä sytkästä kiinni. Se kyllä pouaa edelleen, mutta ei se vaikuta tuohon nopeusonturiin. Se ongelma on nyt se, että tämmönen yksi hammas on liian kapea. Tää pitäisi olla tuplasti leviämpi. No niin, nyt teen tuollaisen patentin, että mä teippasin ne vanhat hampaat tuohon kylkeen lisäksi. Joo, eli tossa on taas pari viikkoa varmaan kulunut ja taistelu jatkuu tämän nopeusanturin kanssa. Eli mä hylkäsin se heijastusanturi. Ei se vaan toiminut millään, vaikka miten laittanut mä hampaat. Sitten mä löysin tämmösen toisen tyyppisen anturi. Tää on muistaakseni jostain tulostimesta purettu. Siinä on tollanen portti. Niin tämä pitäisi toimia paljon paremmin. Tämä antoi paljon selkeämmän signaali. Nuo hampaat menee tuosta portin läpi. Mutta olipahan tässäkin ongelma, kun tämä oli liian läpinäkyvää tää 3D-tuloste, niin se ei toiminut aluksi, mutta sitten mä maalasin mustaksi nämä hampaat, niin sitten se alkoi, nyt se näyttää, että se toimii. Joo, eli nyt se nopeusonturi näytti toimiva, mutta penkitys ei toiminut edelleenkään. Nyt tuo laite ei sentään enää kaaju, mutta se ei jarruttunut silleen, miten se olisi pitänyt. Ja tuolta logista näki, että ne kiihtyvyysarvot heitteli ihan älyttömästi. Eli se pisti aina sen jarrun hetkeksi täysille ja sitten heti taas pois. Mä lisäsin tuohon sellaisen uuden käppyrän, mistä näkee sen kiihtyvyyden, niin pitää katsoa sitä, miten se käyttäytyy. Tuossa kiihtyvyysdatassa oli siis liikaa heittelyä. Se on ehkä kaikkein tärkein tieto tämän jarrupenkin toiminnan kannalta, kun se ohjausluppi tarkkailee sitä rullan kiihtyvyyttä ja sitten jos se kiihtyvyys kasvaa liian isoksi, niin sitten se lisää sitä jarrua. Ja jos se kiihtyvyystieto heittelee, niin se ei sitten voi toimia oikein. Sitten mä muutin se sillä, että se ei laske kiihtyvyyttä jokaisesta sitten hammaskiekon hampaasta, vaan se 5 hampaan välein laskee sen kiihtyvyyden. Ja sitten vielä mä käytin sellaista keskiarvoistusta, eli se 5 arvosta laskee keskiarvo. Niin sillä saa sen kiihtyvyysdata sitten rauhoittumaan tarpeeksi. Sen jälkeen siinä alkoi olla jo jonkinlaista toimintaa, mutta ongelmia oli vielä paljon. Viimein. Ai että, nythän siellä alkoi tapahtua. Täällä on ensimmäiset historialliset tehokäyrät. Vaikka oli kyllä vielä kaukana hyvästä toiminnasta, mutta 2,8 heppoa. Mutta se siis teki jotakin, mutta se tuntui, että se reagoi liian myöhään. Se ei aloita kunnolla sitä ensimmäistä jarrutusta, missä sen pitäisi niinku puottaa kierrokset alas. Ja sitten kun painaa kaasua, niin se liian myöhään iskee jarrua liian kovasti. Mä yritin tossa säätää niitä PID-arvoja ja sillä tuntuu olevan vaikutusta, mutta ei siinä kyllä tullut oikein tolokua. Mutta ei varmaan auta, kun jatkaa niiden säätämistä.
Joo, eli nyt olisi taas uusi testi-ilta. Ja nyt tähän se jo melkein toimi, mutta siinä sitten ilmeni liuta muita oheisongelmia, joka ei tietenkään ole millään tavalla yllättävää. Mun piti tässä korjailla niitä. No ensin pahin ongelma on tietenkin se, että kun tänne talliin tulee pakokaasua, niin mulle kävi samalla lailla, miten tuolle two-stroke stuffingille kävi. Eli minä melkein sain myrkytyksen täällä. No kyllä siinä nyt vielä oli hyvin tolopilla, mutta kurkkua korvensi melko lailla ja aivan hirviä hajuu vaatteeseen. Mulla on tommonen tuuletin tuossa, mikä vähäsen puhaltaa noita savuja ulos, mutta eipä se ole tarpeeksi. Pitäisi tehdä se pakokaasuimuri. Ja mä kyllä aionkin tehdä se, mutta ei sitä vaan vielä malta. Onneksi mulla on tämmönen kaasunaapari, niin kuin se stuffingikin alkanut käyttää tuomasta, niin ei ainakaan tarvi ihan myrkytystä saada. Sitten on semmonen, että tää roiskii älyttömästi öljyä tästä joka paikka. Tuolla on hirviät öljypisarat joka puolella. Sitten se vuosi tämä änkän liitos, niin mä tiivistin mä sorvasin tuon laipa suoraksi. Nyt se ei ainakaan pitäisi vuotaa tuohon öljyä. Sitten tämä akseli oli lähtenyt liikkumaan näissä laakereissa. No pidätinruuvet oli vissiin löysällä, niin tämä oli siirtynyt sivuun tämä rengas. Ja sitten mä huomasin semmoisen, että kun tuolla vejätti ja se rupesi jarruttamaan tuo penkki, niin tuo mopo rupesi pompottamaan ja se teki semmoista nykivää ääntä. Mä luulen, että siinä rupesi tuo rengas sutimaan. Niin sehän tietenkin aiheuttaa sen, että tuo menee sekaisin tuo jarru tuossa. Että se rupeaa nykimään ja sehän ei tietenkään onnistu silloin se mittaus. Nyt mä teen tähän toiset tämmöset liinan kiinnekkeet tuonne reikä, niin nyt tuossa pitäisi olla vähän painetta tuossa takarenkaalla, niin sen ei pitäisi luistaa. Ja sitten täältä purkista löytyi vielä pari pukia, että se laski sen kiihtyvyyden väärin, niin se kiihytti liian nopeasti. Se oli viimeksi ongelmana vielä siinä. Ja sitten oli semmonen, että se ei tallentanut sitä tehokäyrää oikein. Että se tallensi sen vaan silloin, jos siinä tuli joku virhe. Mutta nyt senkin pitäisi olla korjattu. Ja nyt minä olen toiveikas, että nyt tulee tehokäyrä. Ja siinä se testailu taas jatkui pari iltaa. Se ei vaan vieläkään alkanut toimimaan kunnolla. Bensaa piti käydä hakemassa lisää ja se alkoi uhkaavasti muistuttaa sitä, mitä mä pelkäsin, että siihen meni se vaan älyttömästi aikaa ja bensaa, että saa sen toimimaan. Mä yritin säätää niitä PID-arvoja, mutta ei niissä vaan ollut oikein mitään tolokua. Välillä se näytti, että se alkaa toimia oikein, mutta sitten yhtäkkiä se taas toimi väärin. Joo, taas ollaan vähän lähempänä, mutta siinä on vaan sellaista, että se välillä reagoi eri tavalla, että se välillä saattaa heti sammuttaa se mopo ja sitten välillä se taas kiihtyy alussa liian lujia. Ja sitten oli semmoinen ongelma, että ne tehot on liian pieniä, eli se näytti jotakin kahta heppaa. Ja mä veikkaan, että mulla on nyt tuo kalibrointi väärin, kun mä tein sen väärällä tavalla. Mulla oli tuo sensori irti silloin, kun mä kalibroin sen. Mutta nyt mä keksin, että miten mä saan tehdä sellaisen kalibrointipainon kiinni tuohon meisseliin. Ja sitten tämä jarrulevy roikkumaan tuosta. Joo, tuo levy roikkuu tuossa ja sitten mä mittasin tämä etäisyyden ja laskin, että mitä voimaa se vastaa tuolla anturilla. Nyt sen pitäisi olla kalibroitu oikein. Ja kyllä siihen tuli huomattavasti eri se kalibrointiarvo nyt. Sitten tästä pitäisi kalibroida myös näiden pyörivien massojen hittausmomentti. Se voisi myös mitata sellaisella punnuskokeella, mutta mä en ole viittinyt tehdä sitä. Mutta kun nämä kappaleet on aika yksinkertaisen muotoisia ja pyöreitä, niin mä oon laskenut se. Ja tämä jarruhittausmomentti on joku 0,2 kgm. Kilogramma per neliömetri on se yksikkö. Ja sitten tämä mopon takarengas, siinä on paljon enemmän hittausmomenttia. Tässä tämä on joku 0,7. Niin mä oon ottanut tämän mopon takarenkaan myös mukaan siihen, niin muuten tämä periaatteessa näyttäisi liian vähän tehoa. Kun osa sitä tehosta menee myös tämän takarenkaan kiihyttämiseen, niin koska tämä jarruhittausmomentti on niin pieni, niin sitten se ei näkyy siinä tuloksessa, tai se tulos jäisi liian pieneksi.
Tuossa en muistanut, että tämmönen jarrupenkki ei tarvi sitä hittausmomenttia mihinkään, jos se toimii sellaisessa moodissa, että se pitää kierrokset vakiona. Eli se voisi toimia niin, että se vaan portaittain jarruttaa se mopon tietyille kierroksille ja sitten siitä voima-anturin lukemasta näkee suoraan, että paljonko se jaksaa vääntää. Mutta toistaiseksi tämä minun penkki toimii sellaisessa hybridimoodissa, että se pikkuhiljaa antaa niiden kierrosten kiihtyä, mutta se tahti on niin hias, että silloin sillä hittausmomentilla ei pitäisi olla suurta merkitystä, mutta on kuitenkin vähän se. Lopulta eräs vanhan liiton koodari keksi sen ratkaisevan vian, mikä siinä oli. Eli minun isä, joka on vääntänyt koodia 40 vuotta, niin se ehdotti, että laita se PID-loopin päivitystaajuus isommaksi. Eli se on se, että kuinka tiheään tuo ohjauslaite katsoo sen kiihtyvyyden ja sitten laskee, että tarviiko sitä jarrua lisätä vai vähentää. Se oli aluksi 10 kertaa sekunnissa ja sitten mä lisäsin sen 50. Ja sitten alkoikin tapahtua ihmeitä. Vihdoin ja viimein. Kyllä meinas kuulkaa usko loppu. Eikä kyllä vieläkään ollut aivan täydellinen, mutta nyt on jo lähellä. Tästä näkee nämä mittausparametrikäyrät, niin siinä on vielä sellainen pääongelma, että se tässä alussa kiihtyy liian nopeasti, mutta sitten se jotenkin yhtäkkiä ottaakin enemmän jarrua ja sitten se sen loppupätkän kiihtyy oikealla tahilla. Mutta se ei paljon haittaa, kun tämä alakupätkä ei yleensä olekaan kuin kiinnostava, kun siellä ei ole kuitenkaan tehua. Mutta tässä vääntömomenttitiedossa ei ole mitään heittelyä. Ja sitten tässä on se jarrun teho. Se käy ehkä 3/4. Ja tässä niitä tehokäyriä nyt on. Tämä on kyllä aivan tajuutonta. Noin 10 kuukautta sitten mä ajattelin, että tämä näkyy voisi olla totta. Että tässä on tämmönen saatana jarrupenkki itse tehty. Sitten mopo on tuossa ja läppäri tuossa. Paitsi alkuperäinen idea oli kyllä, että mä istun itse tuon mopon päällä ja sitten se läppäri on jossain tuossa. Että kyllähän senkin ehtii vielä tehdä. Tässä kyllä on vielä parantamista, mutta kyllä mä melkein sanoisin, että näin iloinen en ole syntymän jälkeen ollut. Kyllä tämä nyt mieltä lämmittää. Mutta nyt kaikkein suurin ongelma on se, että no ensinnäkin mopo taitaa olla älyttömän laiska, mutta tämä näyttää ehkä 1,5 heppaa tai 2 heppaa liian vähän. Sitten tämä näyttää, että 5,5 heppaa on maksimi. Ja siellä vauhtipäivien dynossa tuossa oli kuitenkin melkein 8 heppaa. Ja siihen penkkiin tulee yleensä aika matalia lukemia. Mutta nämä käyrät on kumminkin hyvinkin lähellä toisia, että kyllä tämä on ainakin riittävän luotettava mittausväline. Sillähän ei ole niin merkitystä, että onko se teholukema täysin oikein. Se on kaikkein tärkeintä, että kun tekee 2 vetoa ilman muutoksia, niin siinä ei ole hirveitä eroja. Ja en tiedä sitten, että miksi se näyttää liian vähän, kun se voima-anturi pitäisi ainakin olla oikein kalibroitu. Ja tämä näiden osien hittausmomenttikin pitäisi olla aika lähelle oikein laskettu. Siinä on tietenkin sitten kaikki kitkahäviöt. Saattaa olla, että tästä renkasta tulee älyttömästi kitkahäviötä, kun se 2 kohtaa koskee tuohon vanteeseen. Mulla kyllä ei ole paljon painetta tässä päällä. Ja sitten yksi juttu on se, että sitä tehua totta kai hukkuu tänne näiden kaikkien osien pyörittämiseen, myös tämän moottorin pyörittämiseen. Ja sellaisessa inertiapenkissä sitä ei tarvitse ottaa huomioon, koska niissä tämä rullan massa on niin iso, että se jää häviävän pieneksi se, että minkä verran sitä tehua kuluu näiden muiden osien pyörittämiseen. Kun se suuri osa kuluu siihen rullan pyörittämiseen, niin silloin se inertiapenkin tulos on tarkka. Mutta nyt kun mulla on näin kevyyttämää, niin se saattaa vaikuttaa paljon enemmän. Mä kai voisin syöttää siihen isomman se hittausmomentin arvon, niin sillä voisi kompensoida sitä. Ja
se tuskin ainakaan tekee tästä epäluotettavaa. Ja kyllä nämä muuten lämpenee nämä levyt. Totta kai ne lämpenee, kun se pyörävirta muuttaa lämmäksi se. Eli bensiini kuuluu näiden levyjen lämmittämiseen. Kyllä nämä poltti kättäkin jo yhdessä vaiheessa. Mutta nämä käämit ei mene edes kuumiksi. Tuossa pääsi vähän yllättäen, kuinka paljon se kuumeni yhdellä vajolla. Eikä mulla ollut kunnon puhallusta tuon jäähyttimen läpi. Mutta onneksi tuossa ei ehkä hajonnut mitään. Eli nyt tuo jarrupenkki on lähestulkoon valmis, vaikka on siinä vielä pari ongelmaa. Eli se, että se teholukema on liian pieni ja sitten sieltä levyn välistä näytti tulevan kipinöitä, kun ne magneetit ottaa kiinni. Mä luulen, että se teholukema johtuu siitä, että se vieläkin päästää sen kiihtymään liian nopeasti siinä tehopiikin kierroksella. Eli niitä PID-arvoja pitää edelleen säätää. Ja se kipinöinti ei ainakaan vielä näytä olevan kovin iso ongelma, mutta senkin saa varmasti korjattua. Mutta nyt kun tuolla pystyy mittaamaan, niin mä en malta odottaa, että pääsee tekemään virityskoevideota. Eli seuraavaksi tulisikin sitten tuo mopon modifiointia ja virittelyä. Luultavasti mä teen vielä tuosta jarrupenkistä sellaisen finaalivideo, sitten kun se on täysin valmis. Ja mä kerron sinne jotakin juttuja se suunnittelusta, mitä en ole tähän mennessä vielä kertonut ja kuinka paljon maksoi tehdä tuo. Eli nyt on mennyt lähemmäs vuosi tuon jarrupenkin tekemiseen, vaikka aluksi mä luulin, että mä saisin sen tehtyä alle puolessa vuodessa. Mutta näin siinä tuppaa käymään näiden projektien kanssa. Mutta kiitoksia, kun olette jaksanut katsella projektivideoita ja on kyllä ollut mukava lukia kommentteja. Paljon on kyselty, mutta harmi kyllä en pysty tekemään juuri tämän tihiämpää videota. Pitäisi alkaa kokopäiväiseksi mopovirittäjäksi niin kuin two-stroke stuffingi. Mutta eiköhän tämä video on nyt tässä ja kiitoksia paljon katsomisesta ja nähdään seuraavassa videossa.